Hyvät Inderes TV:n katsojat, meillä on täällä tänä mini-IT-palvelu Super Torstaina tänään julkistajana Innofactor ja haastattelussa on yhtiön toimitusjohtaja Sami Ensio. Tervetuloa Sami haastatteluun. Kiitoksia paljon, kiitoksia. Haluaisitko taas tyypillisen tapaa aloittaa kertomalla edellisen neljänneksen pääkohdat? Joo, kiitoksia. Q4, no ehkä se ei ollut koko vuoden ihan paras kvartteri meiltä, mutta ihan ok meni. Sanotaan, että ehkä harmittavinta oli toi, että liikevaihto ei kasvanut ihan meidän suunnitelmien mukaan. Käytännössä se niin kuin pysyi paikoillaan. Virallisesti toki 4% laski, mutta kun me myytiin tämä Prime-liiketoiminta, niin jos se olisi poistettu sitä vertailuluvusta, niin käytännössä oltiin niin kuin samassa liikevaihdossa kuin vuosi sitten. No miksi ei kasvettu? Me tehtiin tämmöinen organisaatio-uudistus, joka astui voimaan heti tuon kvartterin alussa 1.10. ja sinänsä erittäin tärkeä ja hyvä organisaatio-uudistus, josta aikaisemmin kerrottiin, eli meidän tarjonta striimattiin paremmin vastaamaan sitä, mitä markkinat haluaa, ja me organisoiduttiin sen mukaan, mutta aina näköjään tuollaisen organisaatio-uudistukseen liittyy, vähän kuvittelin, että siinä ei olisi ollut niin paljon hittiä, mutta kun porukka vaihtaa paikasta toiseen, vähän henkilöt vaihtuu ja kaikenlaista tämmöistä, niin se selkeästi Suomessa sitten vaikutti liikevaihtoa laskevasti ja toki myös kannattavuuteen yhtä lailla, jos ylärivi tippuu, niin tokihan myös alarivi tippuu. Ja toisaalta koko toimiala oli aika iso tämmöinen koronan jälkeinen hetkellinen henkilöstön vaihtuvuuspiikki tuossa heti kesän jälkeen, joka on nyt onneksi tasoittunut, niin sekin varmaan vaikutti osin tuohon Q4. Siinä ei nyt liikevaihdossa päästy ihan siihen, mitä oltiin toivottu, eikä ehkä sitten käyttökatteessakaan. Toki se oli parempi kuin viime vuonna, 1,7 miljoonaa euroa, mutta olisi toki toivottu, että se olisi voinut olla selkeästi yli 10% kannattavuusprosentti, nyt oli 9,5. Tilauskanta pysyi samalla erittäin korkealla tasolla, missä se on ollutkin, 72,8 miljoonaa euroa, ihan snadisti parempi kuin koskaan ennen, eli siinä mielessä ennätys. Eli Q4 meni vähän niin kuin tolleen pikkusen kaksijakoisesti, mutta tokihan tämä on myös tilinpäätöstiedote, niin jos mietitään koko vuotta, niin koko vuosihan oli kohtuullisen hyvä. Toki me liikevaihdossa ei kauheasti kasvettu, oltiin sulle edellisen vuoden tasolla, mutta toisaalta taas sitten, kun me myytiin se Prime-liiketoiminta pois, niin me kasvettiin käytännössä sen Prime-myynnin verran, eli 3,5% oli todellinen niin kuin orgaaninen kasvu viime vuonna, joka nyt varmaan jonkun verran ehkä yrittää sitten markkinakasvun kuitenkin. Käyttökate oli oikein mainio, yli 15% käyttökatetaso, yli 10 miljoonaa euroa ensimmäisen kerran Innofactorin historiassa saavutettiin. Toki siinä on 2,6 miljoonaa euroa sitä Prime-kaupasta, liiketoimintakaupasta saatuja tuloja. Ja sitten tämän seurauksena meidän rahavirta yli 8 miljoonaa euroa, paras ehdottomasti koskaan, ja omavaraisuusaste, vaikka nämä IFRS-konkerotkin tuossa huomioon, niin nousi reilusti yli 50%, 51% ja niin edelleen. Eli siinä mielessä tosi hyvä vuosi kyllä kokonaisuus. Sitten jos mennään tuohon eri maihin, niin kommentoit tuossa, että tuossa Suomessa oli uudelleenorganisoinnin myötä niin pieniä haasteita, niin onko nämä nyt takana, ja voitko myös kommentoida vähän enemmän näitä muiden maiden tilannetta, miten siellä menee ja minkälaisia odotuksia? Joo, no tuo organisoitumiseen liittyvät ja ehkä siihen tiettyyn vaihtuvuuspiikkiin liittyvät hommat alkoi jo marraskuussa, viimeistään joulukuussa niin kuin selviämään, että en näe, että sillä tälle vuodelle on enää päinvastoin positiivista tuosta organisaatio-uudistuksesta Suomessa. No sanotaan sitten Q4, niin erittäin positiivista, kaikki maat teki positiivisen käyttökatteen, jota ei ole vähän aikaan tapahtunut tuossa kvartterissa, eli se oli niin kuin todella hyvä tulos. Ruotsissa ei nyt päästy vielä niin kuin liikevaihdon kasvupuolelle, mutta tehdään kovasti töitä Ruotsiin, että on ensi tiistainakin seuraavan kerran. Kiitos AKT ja Finnairin pääsitte sopimukseen, niin pääsen taas lentämäänkin. Menen Tukholmaan käymäänkin, ja se on iso painopiste, että Ruotsi saadaan kasvu-uralle. Ja Norja ja Tanska menee todella vahvasti.
erittäin voimakasta kasvua ja kannattavaa liiketoimintaa, että siellä on erittäin vahva meno päällä kummassakin maassa. Sitten osaajamarkkinasta ollaan puhuttu paljon ja itsekin olet tässä videolla kertonut siitä, niin ei siitä enempää, mutta miten Innofactor vastaa niin kuin tähän kovaan tai niin kuin kilpailuun? Joo, se on ehdottomasti, en enää osaa sanoa, aikaisemmin oli niin kuin isoin haaste oli niin kuin myynnissä myydä asiakkaille ja kyllä se niitä työntekijöitä sitten aina sai, nyt en tiedä onko se isompi haaste myydä työntekijöille firmaa ja saada työntekijöitä, että pystyy niin kuin asiakkaille myymään tai vähintään yhtä isoja haasteita. Ehdottomasti panostetaan tosi paljon, mutta siihen ei riitä, että panostetaan niin kuin jollakin yhdellä tavalla, vaan täytyy niin kuin olla tosi paljon. Toki se, että on tosi mielenkiintoisia keissejä, että viime aikoinakin on voitettu tosi makeita uusia juttuja, tosi paljon niistä on pörssitiedottekin annettu, niin se on tietenkin se kore, että ihmisillä on semmoista mielenkiintoista tekemistä, jos se pystyy kehittymään, ja sitä kautta niin kuin ihmiset haluaa pysyä yrityksessä ja uusia ihmisiä tulla sisään. Mutta joka tapauksessa rekrytointipuolella me on perustettu tämmöinen pohjoismainen rekrytiimi, joka pyrkii niin kuin sisäisesti vahvistaa rekrytointia. Viime vuonna yksi uusi toimisto Jyväskylään laitettiin pystyyn, on suunnitteilla mahdollisesti Suomeen ja varsinkin Ruotsiin ehkä uusia toimistoja, että pystytään laajentamaan sitä aluetta, miltä rekrytoidaan. Nuoret on tosi tärkeitä. Viime vuonna meidän Digistar-ohjelmassa, joka on nuorille tarvittu ohjelma 14, palkattiin ja nyt on tarvittu, no alun perin mä sanoin, että tuplataan se määrä, katsotaan nyt pystytäänkö me ihan siihen, mutta sanotaan nyt, että reilusti kasvattaa. Joka tapauksessa meillä on käynnissä tämä korkeakouluihin tämä rekrypuoli, että saadaan näitä uusia ihmisiä sisään ja meillä on tämmöinen bootcampi tuossa pohjoismainen toukokuussa, mihin kaikki nämä nuoret sitten tulee yhteen ja muuta, että se on tosi tärkeä. Se on siinä mielessä tärkeää, että sillä me saa niin kuin lisää ihmisiä koko toimialalle, että jos me vaan rekrytoidaan toinen toisiltamme, niin se on sitten niin kuin aika haasteellista kuitenkin pitkällä tähtäimellä. Tietenkin sun pitää myös pystyä kertomaan se, kuinka älyttömän hieno työpaikka Innofactor on, eli me myös tehdään tämmöistä employer branding-työtä. Me ollaan oltu huonoja ehkä kertoa siitä, kuinka makea työpaikka. Täällä on monet työntekijät, jotka on tullut sisälle, on sanonut, että hei, niin tämän työhaastattelun perusteella arvannutkaan, että täällä on näin hyvä olla ja näin makea työpaikka ja näin hyvät edut ja muuta, että ehkä ollaan oltu vähän niin kuin alimarkkinoiviakin tuossa. Ja sitten se ei ole pelkästään niin kuin nämä työntekijät, vaan myös sitten alihankinta. Alihankinta on tosi tärkeää, että sitäkin pitää pystyä niin kuin hyödyntämään oikealla tavalla ja siihen ollaan myös suunniteltu erilaista parempaa koordinointia niin pohjoismaisella kuin maatasolla ja yksikkötasolla, että pystyttäisiin mahdollisimman tehokkaasti ja fiksusti hyödyntämään myös alihankinta. Sitten ohjeistuksesta tuttu, tyypillinen Innofactorille. Kertoisitko vähän, mitä se tarkoittaa ja minkälaisia oletuksia sen takana on? No joo, me ollaan lähdetty siitä, että me niin kuin joka vuosi pystyttäisiin parantamaan edellisestä vuodesta, niin kuin pystyttiin tänä vuonnakin, että saadaan niin kuin enemmän liikevaihtoa kuin edellisenä vuonna ja saadaan enemmän käyttökatetta kuin edellisenä vuonna. Ja tämä on niin kuin lähtökohta nyt tässäkin. Tietenkin kun meillä oli tämä erityinen lisäraha, mikä tuli sitä Prime-liiketoiminnan myynnistä, niin sen takia piti muuttaa tuo muoto vähän toisenlaiseksi, eli arvioidaan kasvavan 7,5 miljoonasta niin kuin vuodelta 2021, josta on siis vähennetty siitä 10,1 miljoonasta 2,6 miljoonaa, mikä tuli sitä Prime-liiketoimintakaupasta. Mutta lähtökohtaisesti pyritään niin kuin parantamaan juoksua joka vuosi ja olla niin kuin koko aika kilpailukykyisempi ja parempi myös niin kuin sijoittajan näkökulmasta, että pystytään sitten tuottamaan myös sijoittajille hyötyä ja esimerkiksi palauttamaan sijoittajille niin kuin varoja sitten hyvä määrä myös. Sitten vielä lopuksi vähän pitkän tähtäimeen liittyen, niin sanotte tuosta 20% kannattavuustasosta, niin että toimenpiteet on selkeitä ja voisiko vähän taas kerrata meille, että mitkä nämä toimenpiteet on, että miten siihen päästään? Joo, ehdottomasti. Tärkein, jota on tehty pitkäjänteisesti jo pitkän ajan, on se,
että tämmöinen niin kuin IP-pohjainen, managed service-pohjainen niin kuin SaaS-liikevaihdon osuus kasvaisi koko aika prosentuaalisesti meidän toiminnasta, ja nyt oli 26%, joka on aika hyvä prosentti. Tavoitteena, että päästä selkeästi yli 30% tämmöisessä SaaS-liikevaihdossa. Se on kuitenkin aika kannattavaa ja hyvää ja varmaa ja vakaata liikevaihtoa. Toinen tähän liiketoimintarakenteeseen liittyvä juttu on se, että ylipäänsä tämmöinen jatkuva palvelu määrä kasvaisi. Ja joskus minulla oli tavoitteena, että meidän projektiliikevaihto laskisi alle 40%. Nyt se on jo alle 50%, nyt se on jo 41%. Ehkä seuraavaksi on tavoite, että se laskee alle 1/3 tai jotain. Mutta mitä enemmän meillä on sitä jatkuvaa liikevaihtoa, erityisesti semmoista niin kuin skaalautuvaa IP-SaaS-pohjasta liikevaihtoa, niin sitä kannattavammaksi tämä liiketoiminta pystyy tulemaan. Jos meillä nyt on vähän yli 10% tämä nykyinen peruskäyttö, EBITDA-taso, niin sitten siihen semmoinen ehkä 5% suunnilleen tätä kautta varmaan saavutettavissa. No mistä se loppu muutama prosenttiyksikkö saavutetaan? No osa tulee tavallaan itsestään siitä, että kun me kasvetaan, niin ne tietyt kustannukset, mitkä on tämmöisiä vähän niin kuin overhead-administratiivisia kustannuksia, jotka on pakko olla, ja palkkojen maksua, finanssia, erilaisten asioiden pyörittämistä, niin ne niin kuin on sillä tavalla skaalautuvia tai negatiivisesti kääntäen skaalautuvia, että jos vaikka me nykyistä 500 työntekijästä mennään 1000, niin ei ne nyt varmaan kasva kuin muutaman 10%, eli sieltä tulee aika paljon sitä säästöä ja kannattavuutta. Ja sitten ihan pyritään jatkuvasti kehittämään meidän niin kuin toimintamalleja ja prosesseja silleen, että pystytään esimerkiksi henkilöitä paremmin hyödyntämään eri maista toisiin ja tekemään tämän tyyppisiä asioita niin kuin tehokkaammin. Ne tulee sitten aika pienistäkin puroista, mutta sinänsä niin kuin kohtuullisen selkeät planit ja sävelet siihen, että miten tuohon päästään, jossa se keskeinen on se tavallaan liiketoiminnan mallin muuttaminen yhä enemmän ja enemmän tämmöiseksi palveluperusteiseksi pois tästä projektipohjaisesta mallista. Kiitos paljon Sami vastauksista ja hyvää lopputalvea ja kevättä. Kiitoksia tosi paljon ja kiitoksia kaikille, ennen kaikkea sijoittajille, jotka tätä varmaan kuuntelee, ja toivottavasti tämä 8 senttiä osakkeelta oli teillekin miellyttävä sitten lopputulos tästä viime vuodesta. Kiitoksia kaikille ja tehdään tästä vuodesta vielä entistäkin paremmin.